tota... No niin, anna mennä vaan. No niin, se on helmikuun ja lauantai-ilta Kustavelundissa Tuusulassa ja Jussila Matti. Tervetuloa pieneen haastatteluun. No kiitos paljon. Juttuun ja mukava oli päästä katsomaan tänne. Täällä on aikamoinen meininki. No perussettiä päivänsä, että minkä verran esimerkiksi tänä iltana täällä on väkeä? Siinä on noin 500 naulakopaikkaa ja näyttäisi olevan aika hyvin täynnä. 400-500 meillä yleensä näissä on. Joo, ja hyvin on väljää, että se on. Joo, meillä on niin kaksi salia tässä, niin on molemmat käytössä. Ja... Me aloitettiin tuossa pienemmällä puolella klubilla. Laajennettiin sitten sen jälkeen tähän, sitten remontoitiin tämä iso sali ja laajennettiin sitä. Se ei pelkästään tämän diskon takia, mutta samalla tehtiin fasiliteetin kuntoon sekä kokousvieraiden käyttöön että näihin bileihin. Sua voi pitää niinku Gustav Lundin disko, aikuisten diskon isänä, että saatko valmuslähtien mukana. Joo, tässä oli paikallinen rotaripomo, yksi rouva ehdotti mulle, että pidettäisikö tällainen K50 disko kuin tällä alueella. Ei oo, mä sanoin, että totta kai pidetään, mä soitan levyt. Ja sit se sitten lähti ja nyt tää on vissiin kuudes kerta mitä meillä on. Okei, milloin alkoi se? Se on nyt reilu vuosi. Niin. Se oli muistaakseni itse isänpäivän aatolla laitettiin. Pari kuukauden välein suurin piirtein. No 3-4. Se on vähän niin kuin tämän mun perusliiketoiminnan täydentämiseksi. No hiljasta, kokousvieraat ei liiku, niin silloin pidetään. Joo. Meillä on aika hyvässä kunnossa toi kokouskauppa ja se perusbisnes, niin se ei salli sitten tällaisia kekkereitä täällä. Ihan joka hetki. Mutta silloin kun on tällaisia loppuaikoja, niin silloin on kiva täyttää talo myös tällaisessa. Okei. Onko mitään käsitystä, että tämä ryhmä lähes 500 täällä, niin tulee se jotkut kauempaakin vai ei? Joo, tulee. Mä tiedän, että sieltä tulee Helsingistäkin. Ja me myydään aina bilepakettia. Eli ottaa majoituksen, saa sitten iltasaunan, porealtaat, aamiaisen, aamusaunan ja ilmaisen sisäänpäisön. Joku kaikki muukin. Hyvä. Joo, tässä on tämä juttu, että meillä on tämä ilmainen. Me saadaan paljon väkeä paikalle, jotka viihtyy. Ja otetaan ne kaikki ravintolat myynti sitten sisään. Niin. Musiikista vielä pari sanaa. No. Mitkä on ne vuodet, minkä välintää hieno musiikki? Joo, pääasiassa niin soitan 70-80-luvun musiikkia. Pikkasen ysäriä mausteeksi ja myös 60-luvun mausteeksi. Ne on pieniä lisämausteita. Joo, mutta siellä on sellaisia biisejä, joita on pakko soittaa. Joo. Tää jengi vähän niin odottaa tietynlaista ja juttuja. Ja mäkin haluan soittaa mielelläni just jotain tiettyjä juttuja. Afroamerikkalaiset tanssimusiikki ja kaikista mieluita. Kyllä. Tämä on aika paljon monia maailman happaakin. Sulla on DJ-kokemusta jo pidemmältä ajalta ilmeisesti. Joo, tällaista niinku harrastelijamaista vaan, että en voi missään vakituiseen ole käynyt kauheasti keikkailemassa, mutta jonkin verran. Ja mä erikoistun tiettyihin juttuihin, että mä aika paljon tuollaista 50-luvun rock'n'rollia käyn tuossa rock-lubeilla soittamassa ja sitten tätä diskohuppaa. Ja olen aloittanut DJ-hommat oikeastaan, niin on progressiivisella transella ja deepilla haussilla. Mutta vinyyleillä vedetään. No niin, se on aika tärkeä tieto. On... Siinä on autenttisuutta. Kyllä. Mulla ei ole niin paljon CD-llä vielä, että mä niillä pystyisin keikan järjestämään. Niitä ei ole kuin pari tuhatta, näitä vinyyleitä on 10. Okei. Näillä pystyy helpommin nämä nipun kasaan. Hyvä, hei, kiitoksia ja oikein hauskaa iltaa. Hyvä jatkaa tälle. Kiitos, viisi. Kiitos paljon. Merittämään sanat. Joo, aivan mainiota mukaan.